Nyt keskustellaan tieteen filosofiasta ja sitten myöskin siitä, että millä tavalla se on yhteydessä oppimiseen ja opettamiseen korkeakoulussa. Mutta ketäs meitä täällä on? Meillä on väitöskirjan tekijöitä. Janne. Kyllä. Raisa. Yes, moikka kaikille. Kimmo. Mm-hmm. Terve. Ja sitten meillä on filosofian ystäviä, siellä on Päivi. No moikka Päivi. Ja sitten on Juha. Näin on. Ja minä olen Asko ja sitten mä olen tieteen filosofian opettaja. Olen opettanut sitä parikymmentä vuotta tuolla yliopistossa. Mutta niin, nyt tästä tieteestä. Uskotko sinä Juha tieteeseen? No kyllä kai siihen on pakko uskoa, koska vaihtoehdot olisivat huonommat. En halua uskoa huuhaaseen, erilaisiin uskonnollisiin käsityksiin ja sen semmoiseen. Enkä edes sarjakuviin. Silloin ne jää jäljelle vaan tiede. No, mutta onko tämä, niin kuin puhutaan uskomisesta, niin kuuluuko semmoinen uskominen tieteeseen ollenkaan? Mitäs miltäkin? Jaa, se on aika vaikea kysymys. Kyllä kai loppupelissä ihmisen täytyy hyväksyä se, että siinä on ainakin tietynlaisesta uskomisesta kysymys. Niinpä, ja todennäköisyyksistä. Että kun joku tapahtuma, jota toistetaan X kertaa, niin jos se nyt on tapahtunut niin monta kertaa, kun se on toistettu niin samalla tavalla, niin me voidaan aika korkealla todennäköisyydellä luottaa siihen, että se tapahtuu, se tipahtaa se kivi maahan samalla ensi kerrallakin, mutta ei me siltikään ihan varmoja olla, että käykö näin loputtomiin. Että uskomme siihen, että todennäköisesti näin tulee tapahtua. Mutta siinä on erityyppinen usko kuin varsinaisessa uskonnossa. Niin, se perustuu siihen tietoon, mikä meillä on niistä aiemmista havainnoista. No, mutta tämä on mielenkiintoista, mutta että mitä mieltä Raisa on tästä uskomisesta? No, yhdyn kyllä näihin edellisiin väittämiin, eli kyllä uskolla varmasti siinä on myös roolinsa, eli uskoo siihen, mitä näkee tai kokee tai tietää tai tutkii ja sen kautta sitten ainakin se oma käsitys on sitten tietynlainen. Mutta onko tiede nyt mitään muuta kuin uskomista? Se on perusteltua, se on argumentoitua, se on luotettavaa. Näin mä ilmaisisin, että mihin tiede pohjautuu ja minkälaista on tiede. Ja se kuvailee jotakin tutkimuskohdetta suhteessa muihin asioihin, että me saadaan niin kuin mahdollisimman me ymmärretään jotakin kohdata, minkälainen se on suhteessa vaikkapa niihin instrumentteihin, millä sitä on mitattu, tai muihin vastaavanlaisiin ilmiöihin. Että me ainakin tiedetään, että missä suhteessa asiat on toisiinsa tässä maailmassa. Mutta jos ajattelet tätä yhteiskuntaa silloin, sen kun se nyt meille tässä ilmentyy, niin kyllähän siellä on niin kuin erittäin monenlaisia uskomuksia, mihin ihmiset uskoo. Ja kyllähän tiede tuottaa vain uskomuksia. Se on selvä. No tavallaan, mutta tiede toisaalta tuottaa sellaisia verifioitavia, eli sillä on niin kuin toistettavuus. Eli se, että joku uskoo johonkin, on eri asia kuin että on tieteellistä tietoa, joka esimerkiksi voidaan kokeena, jos puhutaan kokeellisesta luonnontieteestä, vaikka se voidaan toistaa. Mm. Se on toistettava, eli se on useamman kuin yhden ihmisen tai kahden ihmisen uskomus. Lisäksi se myös kykenee tietyllä tavalla ennustamaan asioita, eli tietynlaiset esimerkiksi luonnontieteen teoriat ovat ennustaneet sellaisia asioita, jotka myöhemmin on löydetty. Siihen saakka ne on ehkä olleetkin jossakin määrin, voisi sanoa, uskon asioita tai niihin on ollut uskottava, mutta ne on pystytty niin kuin todistamaan. Eli ne on ennakoineet asioita, jotka sitten myöhemmin on esimerkiksi instrumenttien kehittyessä pystytty todistamaan olemassa oleellisiksi. Ja verrattuna, Juha mainitsit heti se niin kuin hömpän ja sellaisen uskon, joka on niin kuin vaan uskoa ilman perusteluja, niin verrattuna siihen se usko siihen tieteeseen sisältää myös sen, että me uskotaan tähän nyt tällä perusteella, tällä kokemuksella, mutta me ollaan valmiita luopumaan siitä uskosta, jos parimpia tai erilaisia näyttöjä tulee, niin meidän täytyy olla valmiita myös luopumaan siitä aiemmasta, vaihtaa näkemystä. Että se on aika sellaista uskoa, joka on myös tiedemiehille, tutkijoille on vaikeata luopua siitä, mitä on 30 vuotta elämästä kannattanut, niin joku toinen todistaa sen vääräksi. Tämmöisiä esimerkkejä on ollut, että niistä on syntynyt
käsirysyä ja jopa vakavempiakin asioita, kun toinen on vienyt kunnian nokan edestä, että et olekaan se, joka tietää parhaiten. Se on mielenkiintoista tämmöinen normaali ihmiselle, että mikä on oikeasti luotettavaa tietoa, koska me nähdään lehdistä, esimerkiksi ravintotiede, mä nyt heiluttelen sormia, koska mä en ole varmaan, onko se oikea tiede, niin välillä sanotaan, syö sitä, syö tätä, juo sitä, juo tätä. Joka viikko tulee eri mielipiteet ja ne on aina jonkun ikään kuin yliopiston, ei aina edes Ulan Batorin yliopiston, se voi olla joku vähän tunnetumpikin yliopiston tekemiä tutkimuksia. Joo, tämä on niin kuin ydinasia. Mutta että tiede on niin kuin määritelmällisesti uskomuksia tuottava järjestelmä ja sitä meillä on, mitä muita meillä on. Meillä on uskonto tuottaa uskomuksia, politiikka tuottaa uskomuksia, journalismi, media tuottaa uskomuksia, eli some tällä hetkellä tosi paljon, taide tuottaa uskomuksia, ne arki tuottaa uskomuksia. Niin nyt meidän pitäisi pystyä niin kuin määrittelemään, että mikä se tieteen tuottamien uskomuksien ero on näistä. Millaisia on uskonnon tuottamat uskomukset? Minkä tahansa uskon. Kuka meistä on eniten uskovan? Niin, no ensinnäkin, että se perustuu johonkin. Kaikkihan on johonkin uskovan. Niin. Et ne perustuvat johonkin auktoriteettiin kaikki. Ja niillä on kaikilla niin, peruste. Auktoriteetti. Kun Kimmo sanoi äsken, että on peruste tieteellisille uskomuksille, sinä sanoit, mutta kyllähän uskonnolliset uskomukset perustuu johonkin. Siellähän on annahan historiallista ja uskonnollista tietoa. Joo, tuo olisi semmoinen, olisi mielenkiintoista hypätä, mutta ei hypätä siihen nyt. Aina, niin kuin Janne sanoi, niin siinä on se, että luotetaan siihen auktoriteettiin. Siis se ei välttämättä suoraan ole Jumala tai Jeesus tai Muhammed tai Buddha, mutta kuitenkin on semmoiset hahmot, joita seurataan niin, kysymättä. Ja uskonnot on hyvin kriittisiä, ja saadaan toisiaan kohtaan. Mikä se on se tunne, joka niin, saadaan? Minusta tämä suosikkilainaukseni uskonnoista on se, että jos kysytään miltä tahansa uskontoon uskovalta henkilöltä, joka ajattelee, että se on faktatietoa. Mm. Jos kysytään, että millä tavalla jonkun uskontokunnan edustaja suhtautuu muihin uskontoihin, niin se ei usko niihin muihin. Mm. Ja sitten tieteilijä sanoo, että no, noin me suhtautuu niin kuin kaikki. Mm. Että näihin kaikki suhtautuu johonkin uskontoon, että ne ajattelee, että ne eihän tuo perusteltua. Mutta sillä argumentilla voi kumota ikään kuin kaikki uskonnot. Paitsi ehkä joku panteisti, joka uskoo hiukkasen kaikkiin uskontoihin. Joo, mutta tästähän on monesti sanottu, että tieteen erottaa näistä muista uskomusjärjestelmistä se, että tiede on kriittistä. Tiede on kriittistä. Mutta että juuri mitä sanoit, niin uskonnot on todella kriittisiä toisia uskontoja kohtaan. Entä sitten politiikka? Minkälaisia on poliittiset uskomukset? Juuri oli vaalit. Niin, kyllähän siellä, no tekisi mieli sanoa äänestäjän näkökulmasta, että melkein sokeasti julistetaan jotakin asennetta, arvoa ja sen totuudenmukaisuutta. Ja sitten kuitenkin, jos me katsotaan sitä kokonaiskeskustelua, tai vaikka, että mitä nyt sitten tieteen näkökulmasta sanotaan, niin ei se totuus voi olla totta. Niin monesta näkökulmasta, että kyllä me niin kuin ymmärretään, että meitä manipuloidaan tai tietoa tai ilmiötä on muokattu sen puolueen tai ehdokkaan omien tarkoitusperien saavuttamiseksi. Jos me katsotaan kokonaiskuvaa, ei ne kaikki voi yhtä aikaa olla. Kyllä mä sanoisin, että siellä on samoja vaikuttavia tekijöitä kuin uskonnossa. Eli halutaan kannattaa jotain viisasta miestä tai naista olla siinä mukana. Se, että tehdään vaalilupauksia ja joka ikinen tietää, että ei näitä voi tehdä. Esimerkiksi Suomessa ei meillä ole rahaa niin paljon, että voitaisiin mitään osa-aluetta täydellisesti ratkaista. Ei voida teitä korjata, veroja ei voi alentaa, mistä valtio saisi rahaa. Tämmöisiä näin, mutta silti halutaan uskoa, tulee hyvää mieli. Ja sitten siellä vielä käytetään pohjana sellaista tieteellistä tietoa, niin kuin nyt vaikka ajatellaan ilmastonmuutoksen tutkimusta tällä hetkellä, tai vaikka taloustieteen tutkimusta, jotka on niin kuin meille arjen kansalaisille niin kuin sellaisia juttuja, että ei me niin kuin nähdä sitä kokonaiskuvaa. Me ei kerta kaikkea. Minä ainakaan, niin kuin vaikka kuin yrität lukea
tiedesivuja sanomalehdestä, niin en minä ymmärrä omalla taustallani taloustieteistä sitä kokonaiskuvaa, enkä ymmärrä ilmastotieteistä kokonaiskuvaa, että sitten me ollaan taas sitten uskomuksia varassa. Onko tämä kokonaiskuva sitten tärkeä käsite tässä yhteydessä? Kokonaiskuva varmaan olisi erittäin tärkeä, mutta se on samalla semmoinen termi, että kukaan ei voi ymmärtää kaikkea kaikesta. Edes, kun sanotaan vaikka Jannen ilmastonmuutos, niin ei me tiedetä syitä seurauksia. Me voidaan uskoa, että se on oikea tapahtuva asia ja ollaan jo pitkälle menossa kohti kuilun reunaa, mutta who knows, who knows. Voi olla, että ihmiset täällä vielä tuhannenkin vuoden päästä on. Mutta onko näitä teidän mielestä kuitenkin tämä politiikka ja uskonto, jotka voisi olla myös niin kuin ideologioita tai ideologisia uskomusjärjestelmiä, että ne on eri asia kuin tiede? No ideologioitahan ne niin kuin nimenomaan on, se ehkä on se avainkäsitys siinä politiikassa juuri. Jos puhutaan puolueen politiikasta, joka taustalla monesti on joku tietynlainen näkemys yhteiskunnasta, niin siihen uskotaan. Ja jos sä kyseenalaistat sen merkittävällä tavalla, niin et sinä sen jälkeen kohta enää ole siinä puolueessa, eikä se puolue ole sinun kotipesäsi. Samalla tavalla uskonnossa uskonto ehkä on kriittinen, mutta ei todellakaan voi olla kriittinen omia perusaksioomiaan kohtaan, mitä taas tiede voi olla. Ja tiede suorastaan pitääkin olla, vaikka onkin niin kuin Juha sanoi, että on sitten hirvittäviä taisteluita, jos jokin tieteellinen aksiooma todetaankin. Ihan verifioidusti todetaan vanhanaikaiseksi, vääräksi, perusteettomaksi, niin on aivan eri inhimillistä, että siitä joku saattaa pitää kiinni kynsin hampaan, niin sen tulee hirvittäviä taisteluita, joka ei tietenkään ole tiedettä. Se ei ole enää tiedettä, se on silloin ihan astutaan jo ulkopuolelle. Niin ja politiikassahan se voidaan tehdä se muutos niin, että no aiemmalla vaalikaudella me julistimme tätä arvomaailmaa, tätä sanomaa, ja sitten huomattiin, että sehän johtikin huonoihin asioihin yhteiskunnassa, tai ei onnistuttu. No vaihdetaan vähän se. Voi niin kuin tuosta vai voi ja vaihtaa vähän pikkusen sitä arvoasetelmaa. Että onhan sitä hienosäätöä, me mainitsin mitään puolueita, mutta kyllä sitä hienosäätöä on ollut kovastikin, että oltu aika äärikäsitteitä kannattamassa ja sitten nyt ollaan astumassa kohti miedompaa suuntaan. Hyvin joustava järjestelmä verrattuna tieteeseen, että kuinka niin kuin pitää nojata tiettyihin virstanpylvään sitä vaikkapa menetelmiä, että asiat pitää tehdä tietyllä tavalla, jotta se on luotettavaa ja toistettavaa. Ei kai poliittisella tai uskonnollisella ajattelulla ole tämmöisiä standardeja, että pitää käyttää samanlaisia menetelmiä, jotta me oltaisiin johdonmukaisia. Mutta entä sitten journalismi? Siis mediat. Mediathan tuottaa valtavasti uskomuksia. Mutta toisaalta ne mikäs niiden rooli sitten? Onko se tavallaan niin kuin tieteen kautta? Viihdykettä enemmän. Mutta on hyvä hetki suututtaa kokonainen ammattikunta. Viihdykettä ja tietysti siinä on se tiedon välitys, mutta sen tuntuu olevan pienempi ja pienempi määrä. Esimerkiksi ihan suomalaiset tieteelliset lehdet, taas heiluttelen sormia, niin ne on kyllä aika kevyitä artikkeleita ja lyhkäisiä mitättömiä. Ei niiden avulla saa syvää kuvaa mistä. Ja, mutta minkälainen on journalismin tai mediamaailman totuus? No, mediamaailma on sikäli ja journalismi on sikäli tietenkin mielenkiintoinen, että esimerkiksi Suomesta löytyy ja taitaa löytyä kansainvälisetkin journalistin ohjeet. Ja ne on siellä on aika merkittävällä tavalla määritelty, minkälaista on hyvä journalismi. Ja siellä on muun muassa juuri etiikkaan liittyviä ohjeita. Ja sitä kautta niin journalistin ohjeissa kyllä pyritään määrittelemään sitä, mitä tarkoittaa tiedon välittäminen, mitä tarkoittaa se, että asioista pystytään kertomaan perustellusti eri puolia. Tällä hetkellä tietenkin mediassa on osittain se, että niin kuin tuohon mihin Juha ehkä viittasi, niin on näitä muita, voitaisiin sanoa ehkä hardcore-journalismin ulkopuolisia asioita, kuten juuri vaikkapa lehden tai verkkosivuston tai muun myynti- ja mainosasiat, jotka sitten vaikuttaa siihen, että mitä kerrotaan ja miten kerrotaan, mikä esimerkiksi johtaa vaikka sen ylimääräisen polarisaation nykyään journalismin. Mutta missään nimessä journalismin ohjeissa sitä ei todellakaan kehoteta tekemään. Niin, siis tavallaan media on vapaa
vapaa ja voit vapaa kirjoittamaan niistä aiheista. Ja siellä monesti voi värittyä tämmöinen valta, niin kuin sä viittaat juuri sillä, että siellä voi olla markkinointia takana tai muu, joka värittää sitä sanomaa, mitä media levittää. Niin, ja ehkä se mediassa näkyy journalismissa kaikkein selkein, mutta ihan samallahan, jos ajatellaan vaikka tätä markkinointia ja taloudellisen näkökulman, miten se vinouttaa tietoa, niin se näkyy tosi selvästi journalismissa, mutta näkyy se toisaalta kaikessa tieteen tekemisessä ja lääketieteessä ja opetus- ja kasvatusalalla, että heti kun siihen astuu tämä kaupallinen intressi voimaan, niin se tiedon totuudellisuus voidaan kyseenalaistaa sillä, että sillä on ollut se, niin tämä on kaikille tiedolle, tieteelliselle tutkimukselle yhteinen piirre, että se kaupallinen näkökulma vinouttaa heti, tai ainakin aiheuttaa sen epäilyksen, että kun se on tehty kerta. Että se on jollain lailla sponsoroitua, että niin. Siinä on jonkun intressi tästä. No, tiedättekö, mitä täällä journalistien ohjeessa sanotaan totuuden noudattamisen? Olen kyllä lukenut se omien viestintätieteen opintojen aikana, ja kyllähän se niin kuin hyvin lähellä on semmoista tieteellisen totuuden tavoittelua. Käsitteeksi sillä käyttäen semmoista sanaa kuin totuudenmukaisuus. Mm-hmm. Eli että pitää journalistin pyrkiä totuudenmukaiseen viestintään. Nykyään se on korvattu totuuden kaltaiseen. Ja sitten puhutaan vaihtoehtoisista totuuksista. No. Niin, ja sitten kun alkaa koko ammattikunnassa on toimittajia, jutun kirjoittajia, joilla ei ole yhteistä koodista, että juttuja tehdään niin montaa muutakin tarkoitusta varten kuin tiedottamista niin. Tai uutisia varten. Niin. Ne on vain juttuja, siellä, jotka on lähempänä fiktiivistä viihdettä. Se on, että toimittaja tarvitsee osata käyttää Google Translatoria, kun hän ottaa The Sun-lehdestä tai Daily Mirrorista jonkun, ja sitten varmuuden vuoksi jonkun sanan kääntää aivan väärin. Niin ja jos tiede tai tieto viihteellistetään, ja kysymys onkin, että paljon me tavoitetaan ihmisiä, klikkauksia, rahaa, ja tämä tieto on vaan ihan rinnakkainen asetelma, ihan viihde, vitsi, tieteellinen tieto, jos ne nähdäänkin täysin tasa-arvoisina, kaikilla tavoitellaan vaan huomiota, niin sekin saattaa heti vinouttaa sitä. Ja mutta että viihdehän on tärkeä asia, viihtyminen. Ja tämmöinen mediakirjoittelu, monet lehdet, niin nimenomaan tähtää viihtymiseen. Niin. Mutta onko viihtyminen tieteessä kiellettyä? Toivottavasti ei. Kyllä minä ainakin nuorena poikana viihdyin paleontologisten kirjojen ääressä paremmin kuin jalkapallokentällä. Niin. Viihtyminen lähtee omasta motivaatiosta aika paljon myös, että kuka minkäkin parissa viihdyy. Niin. Ja eiköhän niin varsinkin tieteen tekijät niin toivos, että siellä on taustalla joku niin kuin innostus polttavaa tarve tietää. Niin, siellä yleensä on. Ja hakeutuu kaltaistensa joukkoon, eli samanhenkisesti viihtyy siinä tiedeyhteisössä. Sekin on tavallaan jo vähän vaarallista, että siellä nörtit jossakin nurkassa tutkii suurennuslasilla. Mutta mikä on kuitenkin kaikista laajin uskomuksia tuottava järjestelmä? Mikä on olemassa? Kaikista laajin uskomuksia tuottava järjestelmä. Meinaisin sanoa suoraan arkkitieto, mutta... Sä olet oikeassa. Niin. Arki. Me luotetaan liikaa niin omiin rajallisiin havaintoihin. Ja omat arkiset kokemukset, havainnot. Ja se, mitä jossakin kuulee. No se. On joku kertoo, joku sanoo. Kaverit sanoo, isä sanoo, äiti sanoo. Ja kun mulle on aina käynyt näin, niin sen täytyy olla totta. Tai että tänä aamuna ihan selvästi tuntuu, meni nokkatukko ja silmät vuosi, siellä on kyllä varmasti katupölyä. Niin. Ei, sillä välttämättä ole katupölyä. Objektiivisesti katsottuna. Sitä voi olla vaikka paljon vähemmän kuin eilen. Ydinsaaste. Mutta siellä voi myös olla sitä. No, siis voi arkitietohan on. Voi olla totta. No niin, tämä pieni tieto on varmaan totta. Ainakin auto oli tullut ihan pölyiseksi. Mutta onko se sittenkin siitä? Niin. Että katupölyä syytetään, niin ihan demonisoidaan ihan turhan takia. Niin. Meillä juuri yksi automerkki rustattiin pois hankintalistalta, koska oli kaksi lehtiä, että näissä autoissa on ollut näitä vikoja tänä keväänä tosi paljon. Ja ne oli lehdessä ne molemmat jutut, niin heti tuli, että tätä automallia ei varmaan kannata ostaa, että siinä on paljon noita vikoja. Niin. Lisäksi tämä Maserati on niin kallis. Niin. Ja lisäksi huomaamatta jäi kuitenkin se, että ne viat oli huomattu autokatsastuksen yhteydessä 15 vuotta vanhoista kyseisen merkin autoista. No, sekin on mahdollista. Mutta eikö markkinat pelaa uskomuksille? Autokauppa ja muu kauppa? Kyllä. Nimenomaan. Onko siellä tietoa, ollenkaan? Brändit saadaan, niiden avulla saadaan sitä uskomustietoa. Se voi olla hyvin hiljaista, että tämä ei ole oikein hyvä. Että vaikka esimerkiksi...
on olemassa eurooppalainen suuri autovalmistaja firma, semmoinen konserni, niin ne tekee samoja autoja eri mallinimillä, siis eri, yksi on A-alla alkavaa, yksi on S-llä ja toinenkin on S-llä ja yksi on vielä kaksoisvielä alkava. No ihan sama auto. Samat moottorit, samat sisukset. Ulkoasua on hiukan stylattu. Oma sitten suosikkini on kyllä niistä vartupurkka ehdottomasti. Mulla tuli noista trendeistä mieleen, että taas tämä taloustieteen epätarkkuus ja kaikki osakkeet ja rahoitusmarkkinat. Että niitä pystytään sanomaan, että siellä on niitä trendejä, jotka menee. Mm. Niitä voidaan mitata ja kuvata ihan samalla tieteellisillä menetelmillä kuin mitä tahansa. Mutta kuitenkin se on semmoista, joka hyppii ja pamppii ja välillä sanotaan, että no nyt näyttää, että mennään tähän suuntaan. Mutta missä välissä vaan voi tapahtua jotakin, joka muuttaa kaiken. Onko se niin kuinka tarkkaa tietoa se on, vaikka se pystytään kuvaamaan hienolla matemaattisella käyrillä ja trendeillä. Ja onko se niin kuitenkin, onko se niin enemmän tämmöistä ihmisen vakuuttelua, että uskon, tässä nyt huomaatteko, että tämä graafi on niin näin hieno ja tässä on monen vuoden käyrät. Mutta sitten samalla sanotaan, että joo, mitä vaan voi kuitenkin tapahtua. Onko se niin tiedon näkökulmasta kovin arvokasta tietoa? Se on vähän niin kuin sään ennustaminen, että todennäköisyys on, että tulee lämmintä, mutta voi kyllä sataa luntakin. Kyllä. Ja sitten kun puhutaan tuollaisista yhteiskunnallisista, siis maailmanlaajuisesti yhteiskunnallisista ilmiöistä, niin niitähän niitä, siis se ennuste, siis tuommoinen, sanotaan nyt vaikka näin, että tietyiltä osin taloustieteen tai muiden yhteiskuntatieteiden kyky ennustaa tietynlaisissa ilmiöissä ei tietenkään ole samaa luokkaa kuin vaikkapa fysiikan tai matematiikan osalla. Eli se ennuste siihen mitä tulevaisuudessa tapahtuu tai mitä voi tapahtua, niin siihen vaikuttaa niin moni muu tekijä, että juurikin vaikkapa se, että meillä tällä hetkellä näyttää siltä, että Nigeriasta hakeutuu Englantiin opiskelemaan 30 000 ihmistä vuodessa, ja näin on tapahtunut viimeisen 5 vuoden aikana, niin sehän ei millään tavalla kerro sitä, mitä siitä tapahtuu seuraavan 5 vuoden aikana. Kun taas kokeilee luonnontieteen tällainen vastaavanlainen joku havainto, niin voi paljon todennäköisemmin ennustaa sitten, että no näin tulee tapahtumaan ehkä jopa aina. Niin, ja siis voi se tieto olla totta niin kuin rajallisessa. Rajallisesti hyvinkin totta, mutta sitten markkinoinnissahan sitä käytetään sillä tavalla, että halutaan ihmisiä, juuri näin, tai halutaan asiakas tekemään tietynlainen päätös tämän 5 vuoden trendin pohjalta. Vinouttaa se kaupallinen instanssi, vinouttaa sitä. Näin juuri. No niin, mutta mitä se nyt se tiede on? Eroksi näistä muista? Toistettavaa. Tutkittua. Kriittistä itseään kohtaan. Kyllä. On kumottavissa. Sen pitää olla kumottavissa tieteellisten totuuksien. Kertoo aina siitä ajasta. Tieteellisen tiedon olisi oltava hyödyllistä muille. Vertaisarvioitua. Tuottaa semmoisia tietopaketteja, joista voidaan sitten rakentaa uutta. Olisiko vielä jotakin? Näistä oli yksi perusteltavissa oleva. Päästä meidät jännityksestä. Siis, jos ajatellaan tieteen määritelmää, niin tiede on kriittistä. Se ei vielä erottele, koska kaikki muutkin uskonnollisjärjestelmät ovat kriittisiä tai ihmiset, jotka tuottaa uskomuksia. Mutta itsekritiikki äärimmilleen vietynä erottaa tieteen muista uskomusjärjestelmistä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tiede voi epäillä kaikkea, se voi epäillä myös itseään. Ja viime aikoina tiede on epäillyt itseään jopa niin paljon, tai tieteen harrastajat epäilleet itseään niin paljon, että puhutaan tästä totuuden jälkeisestä ajasta. Mutta sekään ei tiedettä muuta yhtään miksikään, vaan se kertoo vaan siitä, että tieteen ajattelu voi kääntyä itseänsäkin vastaan ja tiede on ihan olemassa. Jos uskonnollinen ajattelu kääntyy sitä uskonnon perusolettamusta vastaan, niin uskontohan lakkaa olemasta. Jos poliittinen toimija lakkaa uskomasta omaan aatteeseensa, niin se,
Sehän ei enää ole sen poliittisen. En perustaa omaa pikkupuolella. Kyllä, mahdollisesti. Mutta kun tutkija tai tieteilijä epäilee itseänsä ja epäilee, että luultavasti olen väärässä tässäkin, mitä teen juuri nyt. Mun täytyy parantaa ja koittaa löytää uusi näkökulma. Ja sitten hän havaitsee, että luultavasti on väärässä siinäkin. Tämä vain vahventaa tiedettä, tämä lisää tieteen voimaa. Mutta jos hän alkaa jossakin määrin niin kuin yhä enemmän uskoa siihen omaan juttuunsa, että no mä tiedän todellakin tästä kaiken, ja jos vaikka joku toinen yrittää esittää jotakin muuta näkemystä, niin hän tietää niin varmasti olevansa oikeassa, että voi sitten, jos hänellä on valtaa, niin painaa sitten sen toisen tutkijan vaikka ihan pimentoon. Niin tällöin tiede ei enää olekaan tiedettä, vaan se on muuttunut uskonnoksi tai politiikaksi, tai laajemmin ideologiaksi tai arjaksi. Ja tämä olisi semmoinen niin kuin ensimmäinen asia, mikä opiskelijan pitäisi oppia, kun tulee yliopistoon korkeakouluun opiskelemaan. Tämä on se ensimmäinen asia. Onko se ensimmäinen asia? Mikä oli ensimmäinen asia Raisalla, kun meni yliopistoon? Niin, minkä opit ensimmäisenä? En tiedä, varmaan missä ruoka on ja missä on kirjasto ja missä on tiedekunta. Mistä saa haalarimerkkejä? Niin, mistä ne ostetaan ne haalarimerkkejä, missä seuraava on bileet. Niin juuri, niin. Seuraava pippa. Mikä Johalla oli ensimmäinen asia? Yliopistokokemus. Niin, minkä sä opit ensimmäisenä? Opitko sinä tämän, että mikä on tieteen ero muista? No me ei käytetty haalareita, että mä olin ikuisesti katkera siitä, mä otin humanisteja, mutta niin tuota. No selvästi viittaa siihen, että tämä se ei ollut se ensimmäinen asia. Se oli luokassa istuminen, muistiinpanojen tekeminen, kynäsauhus, sen minä opin. Päivillä. Tenttiin valmistautuminen. Ihan ensimmäisenä? No, joo, kyllä, tämmöinen akateeminen työskentely. Tehokas opiskelija. Joo, sitä ei ollut sillä lailla yhtä laajamittaisesti tehty tämmöisiä niin isompia tenttejä, niin sen on jäänyt mieleen, että joo, ne oli isoja urakkoja, kun valmistauduttiin tenttiin. Mä muistan, että siellä oli nättejä tyttöjä. Meitä poikia oli tosi vähän. Mä en tiedä, oliko se huono asia. No, mutta mikä Kimmo? No, kyllä ensimmäinen asia, minkä opit yliopistossa? Ei välttämättä muista sellaista. On tietenkin mieleenpainuvia asioita hyvin alusta. On vaikkapa Jouko Vahtolan luennot siitä, kuinka turkkilainen musiikki vaikutti Mozarttiin. Sen muistan aina, se oli erittäin mielenkiintoinen, hieno luento. Syytä olla pakollinen kaikille. Kyllä, minunkin mielestä se oli erittäin hyvä ja voisi olla jopa pakollinen. Mm-hmm. Tällaisia ensimmäiset akateemiset muistot. Joo, tämmöinen faktatieto tavallaan. No, varmaan tuli ensimmäisenä kanssa, mistä löytyy kirjaston ruokala ja opintopalvelut, mutta ensimmäinen opintojakso, minkä muistelen, että taisi olla viestinnän historia. Ja muistan saadani tenteistä ihan surkea arvosanaa, että ilmeisesti en oppinut paljon, mutta kyllä muistan kuitenkin, että sinä ensin lähdettiin katsomaan taaksepäin, että mistä me ollaan tultu tähän. No, minulla oli ensimmäinen kokemus, kun menin ohjelmointia opiskelemaan suureen saliin, jossa oli 600 muuta opiskelijaa. Ja se oli valtava melu. Niin yhtäkkiä huomasin, että opettaja oli tullut paikalle jo 10 minuuttia sitten ja oli jo kirjoittanut kalvollisen asian sitten sinne virtaväittimelle. Mutta nämä ei ole niin hyviä tämmöiset asiat, kun näitähän opitaan joka tapauksessa, mutta että se mikä ensimmäisenä olisi hyvä jäädä mieleen on se, että mikä erottaa tieteellisen tiedon kaikista muista uskomusjärjestelmistä. Ja nyt kun mietitään, että mikä on tärkeää yliopisto-opetuksessa ja oppimisessa, niin minun mielestä tämä. Ja kun mietitään, että mitä se korkeakoulupedagogiikka on ja mistä se alkaa, niin tästä se alkaa. Tästä sen pitäisi alkaa. Kaikki muu tulee sen jälkeen, kun opiskelija ymmärtää, että tämä on aika mahtava paikka. Ajatelkaa, miten vapauttavaa on, kun saa kritisoida ja saa muuttaa omia mielipiteitä. Ja sitä suorastaan niin kuin odotetaan. Verrattuna politiikkaan, mitä jos poliitikko muuttaa mielipiteitään, niin miten häntä julkisuudessa kohdellaan? Takin kääntäjä. Julkinen ristiin naulitseminen suurempi. Niin, menettää maineensa ja poliittisen uskottavuutensa ehkä pitkäksikin aikaa. Joutuu lähtemään Eurooppaan mepiksi. Tai perustamaan uuden poliittisen liikkeen, jossa on joku määrä tähtiä. Ja. Mutta tutkijan selkeää tämä ainoastaan vahvistaa. Tämä on hieno paikka.
Kyllä. Se on hieno paikka. Ja kun tähän oivaltaa, niin silloin se tarkoittaa hyvin paljon asioita. Eli että kun opettaja puhuu minulle jotakin, tai mä luen jotakin jostakin, niin en mä voi uskoa siihen noin vaan. Eikä mun tarvitse sitä lukea niin kuin ulkoa, että mitä se tämä on, tämä tieteellisen tiedon määritelmä. Vaan mä mietin sitä, että onko tämä minun mielestä järkevä. Ja sitten mä voin keskustella siitä asiasta. Saman kollegoiden kanssa tai vielä parempien mestareiden kanssa. Ja jos se pystyy perustelemaan minulle, että se on hyvä, ja näin se täytyy olla, ja mä ymmärrän sen, niin sitten mä hyväksyn sen. Mutta taas kun tulee jostakin joku idea, että voisiko sittenkin olla näin. Ja taas kyseenalaistuu se totuus. Niin taas se on täysin luvallista. Ei tarvi uskoa mihinkään, vaan siksi, että joku on sanonut, että se jossakin lukee. Ja tästä syystähän tieteessä ei ole tietoa. Tästä syystä tieteellinen tieto todellakin on uskomuksia. Ne on parhaita mahdollisia uskomuksia, joihin tällä hetkellä voi uskoa, koska tieteellinen menetelmä on ne perustellut. Mutta kun tulee uusia havaintoja, tulee parempia ideoita, kun testataan uudestaan, kun tehdään laadukkaampaa tutkimusta, tehdään laajemmin sitä tutkimusta, niin huomataankin, että tämähän olikin vain erikoistapaus. Ja nyt meillä selittyy nämä asiat ihan uudesta näkökulmasta. Ja tällä lailla tiede menee eteenpäin. Mutta tieteessä on vaara koko ajan jäädä kiinni siihen, mitä joku on kertonut, mitä joku auktoriteetti on kertonut, mitä lukee kirjassa. Ja jos siihen aletaan uskomaan varmana tietona, tämä on seuraavat 1000 vuotta aivan varmasti näin ja kauemminkin, niin se muuttuu uskonnoksi. Onko tuon perusteella nyt sitten, tuon perusteella kuulostaisi nyt äkkiseltään siltä, että ei ole yksinkertaisesti olemassa mitään tietoa. Siis ei mitään, ei, siis tietoa ei ole. On vain uskomuksia ja tieteellinen tieto on yksi, vain yksi uskomus. Se on kylläkin paras mahdollinen ja tietyllä menetelmällä perustuu, mutta lopullinen vastaus on siis tai yksi semmoinen, niin. Tämäkinhän kuulostaa nyt totuudelta, ja sitä taas ei myöskään ole. Eli että siis tämä on hyvin vaikea tilanne, koska jos sanotaan, että tietoa ei ole, niin ei tietenkään voi olla varma, onko näin. Juuri näin. Mutta silti jollain todennäköisyyksien perusteella sinäkin toimit joka päivä. Kyllä. Tämä saattaisi tietysti johtaa arvonihilismiin tavallaan, että on pakko muuttua. Tämä ei voi pysyä nyt näin kauan samana. Ja tietysti jos ajattelee opiskelijoita, he on vielä hyvin tuoreita taimia, heillä on nuoruuden innostusta ja kokemattomuutta ja sinisilmäisyyttä, niin he heti ajattelee, että tuo kääkkä tuolla, joka puhuu, niin se on vanhus, se on yli 30-vuotias, niin sehän on muinaista tietoa, että tehdään jotain, räjäytetään yliopisto, tehdään lakko, sytytetään palaamaan, tehdään uutta tiedettä. Sekin olisi pelottavaa. No, ehkä tämä on vähän tämmöinen ideologia versus kyynisyys. Mulla tuli mieleen tämä amerikkalainen kirjailija, joka on popularisoinut ihan hyvin tämmöisiä uskonnon versus tiedon ajatteluja, niin siellä sen yhden kirjan lopussa, kun uskonnosta löydettiin faktatietoa, fiktiivisesti kirjassa löydettiin faktatietoa siitä, että miksi se uskonnon peruste ei voi olla totta, niin he totesivat, tai joku kirjanhahmo totesi, että kun se usko on kuitenkin niin vahva, että vaikka me lyödään ne faktat tiskiin, niin ihmisillä on kuitenkin niin kova tarve uskoa, että ei se uskonto sieltä häviä mihinkään. Ja mä tähän rinnalle alkoin miettimään sitä, että vähän tämmöistä kyynisyyttä tämmöistä tieteen filosofia ideologiasta tiedemaailmassa, että onko meidän yliopistot itse asiassa niin kuitenkin sinne yliopistotiedepolitiikan ja rahoituksen koukeroihin kuitenkin solmiutunut, että jos niin kuin, onko se maailma valmis muuttumaan niin kuin näin ideologisesti, jos todellakin tulisi jotain uutta parempaa tietoa, niin ollaanko me valmis vetää se matto koko oman systeemin alta ja sanotaan, että ei, itse asiassa meidän tiedekunnassa ei enää voi tältä pohjalta kehittää yhtikäs mitään, koska nämä uudet tiedot viittaa ihan eri suuntaan, että oikeasti, kun pystyisikö systeemi muuttumaan niin paljon, että siellä se on valmius ja halu muuttua sen tieteen filosofian nimissä, jos sellainen radikaali uusi näkökulma tulisikin. Vai onko se juuttunut niihin omiin kokeroihin? Eikö niin tapahdu koko ajan, mutta ei siis noin vallankumouksen kautta. Tuossa niin, oli pienemmissä palasissa. Niin, että pikkuhiljaa pieniä muutoksia
koko ajan, että en mä kuvittelisin ainakin, että niin olisi tapahtunut, mutta ei kerta rysäyksellä, ei yhdessä tiedekuntaneuvoston kokouksessa dekaanin päätöksellä. Ja kaikki haluaa pitää työpaikkansa, kyllä, siksikin näin. Se muutos pitää kyllä. Olla hitaahko. On inhimillisiä tekijöitä. Joo, mutta sieltä lähti arki valuttautumaan taas tiedeyhteisöön. Siis tiedeyhteisöksi me sanotaan sitä porukkaa, jonka pitäisi noudattaa tätä kritiikin ja itsekritiikin periaatetta, eli käyttää kaikessa tieteellistä menetelmää. Siis tieteellinen menetelmähän tarkoittaa sitä, että niin, se mahdollistaa kriittisen suhtautumisen olemassa olevaan tietoon, ja se mahdollistaa kriittisen suhtautumisen siihen, mitä itse on tekemässä. Niin, mutta että kaikki tällaiset, että jos jostakin rahoitusmallisyistä, esimerkiksi tänä päivänä, jotka on poliittisia, tiedepoliittisia, muita poliittisia tekijöitä sillä taustalla, jotka niin kuin johtaa sellaiseen tilanteeseen, että yliopiston korkeakoulun johto ajattelee, että no noita asioita ei kannata tutkia, vaan kannattaa tutkia näitä, joista saa rahaa. Mm. Niin, se on. No onko, näin palataan siihen, johtaako tämä lopulta siihen, että me ei oikeastaan voidakaan luottaa siihen tieteelliseen tietoon? Kyllä mä itse olen skeptinen siihen, että mitä saadaan aikaiseksi, koska siellä on kuitenkin rahoittajan käsi siellä taustalla. Niin, eli silloin se arki ja markkinat tulee mukaan siihen. Niin, eikö, no, ainakin saa lukea ja kuulla mainittavan, että on, niin meidän Suomen maassakin on historiallisesti ainakin ollut sellaisia yliopistoja ja sellaisia tiedekuntia, joissa poliittinen ideologia on vaikuttanut tosi paljon siihen, että mitä saa tutkia, mitä tutkitaan ja minkälaiset tutkimuskohteet on hyväksyttäviä tutkimuskohteita ja sillä lailla ohjataan taas, mihin se tutkimusrahoitus suuntautuu. Ja on maailmanlaajuisestikin koko ajan käy keskustelu siitä, että tulisiko tämän kaltaista tutkimusta rahoittaa ollenkaan ja se koko tietynlaiset tiedekunnat ja tutkimuskohteet on hyvinkin niin kuin ajankuvia poliittisesta korrektiudesta tai jostain muusta. Tai onko se kaikki tieto lainkaan arvokasta vai onko kaikki tieto yhtä lailla arvokasta? Ei tarvitse tutkia avaruutta. Se on siellä ja pysyy. Ei niitä kiinnosta, mitä siellä on. Sitä paitsi se on huuhaata kaikki avaruus. Ei se olisi oikeasti olemassa. Niin ja yhtä lailla voi kaikesta. Mutta kännykät on tärkeitä ja siihen liittyvä tekijä. No, mutta niihin voi sanoa tai taiteen tutkimuksessa tai näystutkimuksessa tai mistä tahansa vähän humanimmasta näkökulmasta. Onhan ne patsaat toisena. Kivoja, mutta ei niitä oikeasti tarvitse. Niitä voi joitakin käyttää niin vaateripustimina, mutta muuten on aika hyödyttömiä. Niin mitä me sillä tiedolla tehdään? Niin. Tällaisia on sanottu. Niin, luotetaan aika erilaisia myös. Nämä jotenkin kolme ehkä semmoista raakaa jakoa, eli tämmöinen perus tutkimus, kokeellinen luonnontieteen ja teoreettinen luonnontieteen tutkimus. Sitten on tämmöinen soveltava tekniikan tutkimus ja siihen liittyvät, joka tällä hetkellä on juuri se, mikä sitä rahoitusta vie, voi sanoa niin kuin suurimmaksi osaksi. Eli hyvin soveltava, lähestulkoon laitteita tuottava, voitaisiin mennä jopa näin pitkälle. Ja sitten on niin kuin laajasti yhteiskunnallinen, johon niin kuin ajattelen myös taiteena näin, joka sitten on myös luonteeltaan erityyppinen. Sen totuudet on ehkä vielä erilaisempia kuin luonnontieteiden kokeellisesti saavutetut tai teoreettiset saavutetut tulokset. Ja noiden kolmen välillä se tasapainottelu tällä hetkellä niin kuin pyörii ja ne kiistat tuntuu pyörivän. Yhteiskuntatieteethän tuntuu olevan niin kuin, ne oli todella isossa roolissa sotien jälkeen. Kun oli niin kuin rakennettiin yhteiskuntia, haettiin jopa ideaalisia malleja ja tuli pohjoismainen hyvinvointivaltio ja muut, jossa oli todella iso rooli yhteiskuntatieteilijöille. Ja nythän taas yhteiskuntatieteilijät, jos katsotte keskustelua, niin eihän niitä ole missään, jos katsotaan niin kuin yhteiskunnallisia politiikka. Siellä on taloustieteet, voisi olla kärjistää. Lähteneet oikeisiin töihin. Kyllä. Joo, ja siis tavallaan niin kuin on helppo olla kriittinen sellaisia tieteenaloja kohtaan, jotka ei itseä kiinnosta tai hyödytä. Tai jos näet, että herranjestas, saiko tämmöinenkin tutkimuskohde noin ja noin paljon rahaa. No taas mennään siihen taloudelliseen puoleen. Tästä alkaa miettiä, miksi ylipäätänsä tutkitaan jotakin aihetta. Ja
onko tämäkin epäreilu kysymys? Tämähän niin viimeisen hallituskauden aikana nostettiin monta kertaa niin semmoisena esimerkkinä, että miksikäs tuo poliitikko kritisoi, että mitä tiedemaailma tuottaa. Että miksi poliitikko olisi sanomassa, että me halutaan valtiona rahoittaa tällaista tutkimusta, että me ei meitä tuommoinen filosofian tai perustutkimuksen rahoittaminen kiinnosta, että me halutaan nyt vaan sellaista tutkimustietoa, joka on hyödynnettävissä talouteen tai teollisuuteen. No, siellä tämä on sotkeutu. Sinun pitäisi mennä politiikkaan, olet asian ytimessä. Ja mutta sitten taas ajatellaan, että vaikka niin kun jollakin tavalla rahoittajat määrittää sitä, että tuota tutkitaan, koska siihen annetaan rahaa, voihan se tutkimus silti tuottaa siellä siitä aihepiiristä sitten tieteellisten kriteerien mukaista tietoa, eli että siellä se kritiikin ja itsekritiikin periaate toimii. Mutta että sitten vakavimmillaan tietenkin on se, että jos pitää tuloksiakin vähän johonkin suuntaan sitten koittaa kääntää. Kukaan ei sellaista koskaan ainakaan ole myöntänyt, että näin olisi tapahtunut. Ja monesti sitten on toisaalta se, että jos on tehty tutkimusta tietyllä alalla, voi olla juuri näin, että tulokset on aivan täysin relevanttia, tieteellisesti perusteltavia, mutta sitten varsinkin, jos niiden tarkoituksena on sen jälkeen, että niitä sovelletaan johonkin, niin se vaihe jääkin huomattavasti heikommalle, ja ne sovelluksen vaikutukset, niitä ei rauhassa mitata. Esimerkiksi juuri lääketutkimuksessahan tämän tyyppisiä ongelmia on näkynyt paljon, että on, tulos on sinänsä, tutkimustulos ja saatu tuote on täysin relevantti, mutta sen sijaan, että se parantaa ihmisiä ja se tappaa niitä, koska sitä ei loppuun saakka testattu, kun se oli kiire saada vaikkapa markkinoille niin nopeasti. Mutta onko tieto itsessään arvokasta? No mietit, että mulle jäi mieleen joskus opiskeluaikaan, joku tutki Eppu Normaalin laulujen sanotusten erilaisia runomittoja. Mm. Minkälaisia runorakenteita käytetään? No nyt mistä tiedetään? Kyllä se voi olla kiinnostavaa, mutta mikä merkitys semmoisella tiedolla on, vaikka se olisi kuin hienosti tuotettua. Se tuo kuulostaa, juuri semmoiselta tyypilliseltä. Siitä voisi väikkäri rakentaa. Minun paras esimerkki on semmoinen, että suomalainen tutkija, naistutkija, en muista nimeä onneksi, niin Skotlannin yliopistossa tutki varhaiskeskiaikaisen missaalin tiettyjä piirteitä. Se oli sellainen missaali, eli kirja, jossa opetettiin lapsen päästöä, eli siis kätilöille ohjekirja. No sehän on mahtava aihe ja tärkeä, mutta se tutki kuitenkin vain suppea osa sen missaalin pisteen käyttöön, missä pisteitä käytettiin. Ei pilkkuja. Tietoa on lisää, mutta ei tietoa siitä, onko sillä merkitystä. Mutta juuri tämähän erottaa tieteen taas siitä arjen puuhasta, koska arkisessa työssä niin tosi tarkasti miettiä, mitä kannattaa alkaa. Mitä kannattaa tehdä. Niin. Ja niinhän me ollaankin aika laiskoja ja haluttomia tekemään yhtään mitään muuta kuin mikä on ihan pakko. Kaikki on jo niin hyvin. Niin, mutta taas tiede on ihan sitä päinvastaista, että siellä voi tosiaan ruveta jotakin runomittaa tutkimaan tai jotakin missaalin sanamuotoa tutkimaan. Ei sillä ole, siis sehän on yhtä arvokas tutkimusaihe. Tai sitten biokemisti tutkii yhden ainoan yhdisteen, yhtä ainoata sidosta. Ja sehän on todella mielenkiintoista. Ja kuka tietää, vaikka se runomitta pelastaa maailman sitten lopulta. Niin, se on tämä klassinen puhelinhygienisti. siis tällä periaatteella. Niin, kyllä. Ja se tiedeyhteisön vapauteen kuuluu tämä, että kukaan ei saa ulkoapäin tulla sitä sanelemaan, että mitä täällä tutkitaan tai miten tutkitaan. Siis se on, Suomessakin se on perustuslaissa turvattu tämä asia. Eri asiat tietenkin on, että miten sitten yksittäiset tutkijat ja tiedeyhteisöt, meidän yliopistot, korkeakoulut sitä osaa sitten niin kuin, tai haluavat tai pystyvät tai tietävät soveltaa. Mutta että tuohon hahmottelin tämän niin kuin isomman sanoman tai linjan, että riippuen siitä, miten sitten tässä tutkimuksessa se kriittisyys, joka voi kohdistua siis ihan mihin hyvänsä aiheeseen, se kriittisyys on määrittää sitä tutkimuskohdetta, että nyt tuosta asiasta me ei tiedetä tarpeeksi, sitä kannattaa tutkia. Tai että siinä on jotakin ongelmaa. Sieltä syntyy tutkimusongelma. Ja itsekriittisyys siihen omaan toimintaan, että aiemmin on tutkittu näin, mä tutkin näin, mutta että pitäisikö vielä vähän tämä riittävää. Se jatkuva kysymys, se jatkuva epäily siitä omasta toiminnasta ja valppaus havaita, että nyt ehkä meni väärin.
ja korjata sitä toimintaa, niin se tekee siitä niin kuin tiedettä. Ja niin kauan kuin tämä on olemassa, niin meillä periaatteessa on tieteellä tulevaisuus. Ja missä se tulevaisuus myöskin on? Sehän on niin kuin aina yksittäisissä ihmisissä. Aika paljonhan niihinkin luotetaan. Siis pakko luottaa yksittäiseen ihmiseen aika paljon, jos ajattelee, missä se... Jos ajatellaan, että niin isossa tutkimuksessa tehdään vaikka lääkefirmoissa tai autofirmoissa tai rahoitetuissa instituuteissa, jotka ei ole välttämättä perinteisiä tiedeyhteisöjä, niin siellä tehdään ihan mieletön määrä huippututkimusta ja meidän on pakko vaan luottaa, että siellä ne tieteilijät... Ja tutkija aina tekee tutkimusta. Siis kone on apuna siinä, mutta että ihminen tekee sen. Ja sillä lailla nyt, kun teette väitöskirjoja, niin te olette tieteellisiä instrumentteja tätä. Ja teidän pitää muistaa, että te olette varmaan väärässä ja sitten ensi vuonna kirjoittaa, että kuinka väärässä oli. Ja koska tutkimusprosessina on vielä loputon, siis eihän yhtään ainutta aihetta ole tutkittu niin perusteellisesti, etteikö siitä voisi vielä saada jotakin lisätietoa tai huomata, että sehän on tähän saakka ollutkin ihan virheellistä se harhaisa se tutkimus siinä. Elikkä periaatteessa mikä hyvänsä asia, joka on jo, vaikka se runomitta, vaikka se on jo tutkittu kertaalleen, niin joku voi alkaa tutkimaan sitä uudestaan ja löytää siitä jotakin uutta. Ja tämä on täysin luvallista ja sallittua ja niin kuin suositeltavaa, että niin kuin tutkimusprosessi on jatkuva. Ja tämäkin pitäisi opiskelijan ymmärtää, kun hän tulee tämän, koska silloin hän ymmärtää, että se mitä on kirjoihin kirjoitettu, se on joku välivaihe siinä asiassa. Ja juuri hänen tehtävänsä yksilönä omassa tiedeyhteisössään on parantaa sitä tietoa, on tutkia lisää, selvittää, pitääkö se tieto paikkansa ja sillä tavalla tiedollista kulttuuria edistää. Opiskelija tulee tänne töihin, ei se tule tänne pänttäämään asioita ulkoa. Mutta eikö me kaikki tultu aikanaan pänttäämään asioita ulkoa? Minusta yksi masentavimpia muistoja opiskeluajoilta oli, kun silloisen apulaisproffani avustajana alemme yhdessä tutkimusasetelmassa keräämään tietoja. Minä sitten pistin ne nauhurit päälle, minä otin sen dataa sieltä tietokoneelta ulos. Ja siinä vaiheessa, kun alkoi tajuta, että tämä nyt viittaa ihan samaan suuntaan kuin kaikki havainnot jostain Aristoteleesta aikaisemmin, että tämä ei tuota yhtään mitään uutta. Tämä ainoastaan samat, mitkä aikaisemminkin sanottu, että on totta, niin näyttäisi olevan totta tässäkin. Ja hirveä työ siinä tutkimusasetelman rakentamisessa ja sitten huomata pikkuhiljaa, emme tuota mitään uutta. Niin se tuntui kauhean masentavalta, että kaikki tämä työ ja mitään uutta ei tuotettu. Mutta ilmeisesti tämäkin on ihan hyvä. Periaatteessa kaikki semmoinen tutkimus, joka varmentaa olemassa olevan tutkimustuloksen, on sekin arvokas. Koska sehän lisää sitä uskottavuutta, mutta että koskaanhan se ei ole täysin varma. Tai ainakaan itse en tiedä, että onko yhtään asiaa vielä saatu niin perusteellisesti tutkittua, että me voitaisiin sanoa, että tämä nyt on viimeisin totuus ja tämä ei enää muutu. Mutta että sekin on mahdollista. Siis sekin on, kun oli puhetta siitä, että onko sitä, voiko sitä nyt ollakaan sellaista tietoa, jota oikein isolla sanoisi, että tämä on tietoa, eli tämä on varmasti viimeinen sana, että tämä on totta. Niin on se mahdollista, että löytyy sellainen. Mutta että vielä ei ole löytynyt, mutta että tieteen prosessin tehtävä, tietenkin se on se tieteen ihan, että löytyy niin kuin mahdollisimman paikkansa pitäviä uskomuksia, siis jotka on perusteltu niin hyvin, että niitä ei vielä pystytä kumoamaan. Tämä on aika hurjaa, jos voit väittää, että voi olla, että voi todellakin olla niin, että on olemassa jokin lopullinen tieto, koska sen jälkeen kyllä sitten tieteen tämä itsekriittisyys, niin se loppuu sitten siihen. Niin, siltä osin tiede lakkaisi olemasta. Millä tieteen saralla tämmöinen tieto sitten olisi? Matematiikassa, fysiikassa niin, vai uskin kasvatuksessa? Asko juuri äsken totesi, että, tällainen, että se on mahdollista, minä kuulin. Niin kyllä, ja juuri tämmöinen matematiikka. Niin, eikö se voi olla tälläkin hetkellä paljon? Joka on niin kuin looginen, järkeilevä tiede. Siis onhan meillä paljon sellaisia niin kuin logiikan ja matematiikan ajattelutapoja, jotka itsessään on tosi. Ja minulla on kihelmävä ajatus ajatella, että jossakin voi olla sellaista tieteellistä tietoa, joka on todella radikaalia, mutta sitä ei ole julkistettu. Me ei tiedetä sitä, se on tehty joko
se on vaikka patentoitu tutkimus, joku tulos tai se liittyy johonkin, että tämä on vähän liian vaarallista sanoa tässä nykyisessä ilmapiirissä, mutta voihan olla vaikka minkälaista tietoa, mikä ei ole vielä yleistä. Semmoista tietoa totisesti on esimerkiksi lääkkeissä ja auton moottoreissa, että nämä isot firmat ovat ostaneet sen patentin ja tiedon ja hiljentäneet, piilottaneet. Ehkä meillä on jo puhdas energiantuotannon. Ehkä olisi, tai syövät tippuisi itsestään pois, kun yhden pillerin otta. No se meni jo sitten salaliittoteoriaan. Mutta juuri tällaista pohdintaa opiskelijan pitäisi käydä. Mehän nyt käydään sitä pohdintaa tässä ja juuri sillä tasolla, niin jokainen opiskelija yliopiston nuoria sinisilmäisiä, niin, kokemattomia ja kyllä, innostuneita. Ja tällaista väittelyä, mitä me tässä käydään keskusteluhan, opiskelijoiden niin pitäisi heti alussa käydä. Että se tieteen... Meiltä niin puuttuu ne oluttuopit. Tuossa nyt voisi kuvitella, että pojilla olisi... kohvia täällä kuitenkin. Lumitta. Mutta niin... koko ajan törmätään siihen, että tieteen, me puhutaan tuosta, se on tieteen ihanne. Kritiikki ja itsekritiikki on tieteen ihanne ja tieteen menetelmä toteuttaa tieteen ihannetta, sen pitää toteuttaa. Ja meidän tutkijana pitää tehdä parhaamme, että me pystytään siihen. Mutta koko ajan me ollaan osana arkea. Ja koko ajan, kun me käydään keskustelua myös siellä tieteen piirissä, niin me ollaan arki-ihmisiä, koska eihän me voida päästä tästä eroon. Ja tämä on niin kuin semmoinen niin kuin tieteen sosiologisesti taas siis... kun tutkitaan tiedettä yhteisönä ja ihmisten käyttäytymisenä, on erittäin mielenkiintoinen kysymys. Ja siitä syystä on niin kuin hahmottunut tai hahmotettu näitä sääntöjä tai käyttäytymissääntöjä, joilla sitten tiedeyhteisössä pitää toimia, jotta sitten siellä toimittaa siten, että tieteen ihanne ei turmellu. Ja nykyään puhutaan tieteellistä vilpistä enemmän, tai minkälaisia käsitteitä siinä nyt käytetäänkin, onko ne rikkeitä, rikkomuksia. Ja niitä paljastuu aina silloin tällöin, että on niin kuin tavallaan se tieteellisen menetelmä, niin kuin pelisääntöjä ei ole noudatettu tai on aineistoja vääristelty. Tai... Tässä juuri niin, aika surullisia uutisia oli. Paljastui niin ylemmistä ammattikorkeakoulututkinnoista aika iso, niin, iso määrä. Töihin liittyen. Mm. Useinhan nämä on opinnäytetöjä, mutta sitten voi olla ihan tämmöiseen niin kuin kovaan tutkimukseen sen jälkeenkin liittyviä juttuja. Eli tämä kertoo vain siitä. Tämähän taas tarkoittaa vain sitä, että me ei pystytä aina kaikissa tilanteissa noudattaa näitä tieteen niin kovia vaatimuksia, koska jotkut arkiset asiat tulee sieltä vaikuttamaan siihen. Mutta että taas opiskelijan pitää heti alussa olla tietoinen tästä ja pystyä niin kuin myös omassa toiminnassaan harjoittelemaan heti alusta lähtien, ei ainoastaan sitten, kun tehdään sitä gradua tai diplomityötä tai väitöskirjaa tai muuta opinnäytettä, että vasta siinä vaiheessa niin kuin heräisi pohtimaan näitä asioita, että miten tieteessä toimitaan tai miten käyttäydytään, vaan että se pitäisi niin kuin olla heti siinä alussa. Ja tässä mielessä taas tämä on sitä korkeakoulupedagogiikkaa, tai tästä voidaan niin kuin tällainen korkeakoulupedagoginen ohje laatia, että hyvässä opetuksessa näin tapahtuu, että opettajat pystyy siinä heti opintojen alussa havainnollistamaan opiskelijalle, että mitä se tämä tieteellinen toiminta on. Sehän vaatisi opiskelijalta sitten myös aktiviteetteja. Se ei ole se, että istuu luennolla ja merkkailee sanoja ja surffailee netissä. Se ei ole sitten ollenkaan sitä, että ja samalla tietysti opettajilta, tuutoreilta, mentoreilta, että miten mahdollistetaan tämä. Ja jos ajattelee vaikka meidän opettajan koulutusta, niin se on aika koko tämä tämmöinen tutkivan opettajuuden käsite, missä pitäisi tämmöisellä tutkijamaisella asenteella tutkia sitä omaa opettajuutta ja omaa opetustyötä, niin se on ihan mahdottoman vaikeaa, jos ei ole vaikka sellaisesta perinteestä, jossa näin on toimittu systemaattisesti, jos ei ole vaikka sitä pohjaa siihen tutkijuuteen tai korkeakouluun, tiedeyhteisön toimintakulttuuriin, niin kuinka yhtäkkiä hypätä sellaiseen ajattelumalliin, jos on selvinnyt vallan mainiosti ilmankin sitä vähän asti. Mitä siis tulisi tehdä siellä yliopistossa, että opiskelija kokisi olevansa yhdenvertainen kyselemään, utelemaan,
esittämään niitä vilpittömiä kysymyksiä. Mm. Niin, tai vaikka ihan meidänkin työssä, niin kuin ammattikorkeakoulussa opettajan kouluttajana, niin onhan se niin kuin tiedon määrä tietenkin aika merkittävä, mutta niin kuin tuossa alussa tuli esille, niin ainakin siihen voisi kannustaa kaikki. Olisi sitten nuori tai aikuinen, että niin kuin oikeasti niitä tyhmiäkin kysymyksiä, mitkä saattaa tuntua tyhmiltä, niin pitäisi vaan avata suu silloin, kun niin kuin tekee mieli sanoa perusteltu kritiikki tai esittää kysymys asiasta, joka ei ole ihan selvää, tai asia, joka on oletettu, että se on näin, mutta ei oikeasti tiedä paljon, niin siihen pitäisi kannustaa älyttömän paljon enemmän, että kysyä niitä. En haluaisi olla se yliopisto-opettaja, jonka tunnilla huudellaan, että olet väärässä ja tuo ei pidä paikkansa. Kerro miksi. Pelkästään se, että pitää joka asia perustella. Oli Rooman valtio. No minä nyt kerron, miksi sellainen oli Rooman valtio. Tietenkin oppiainekin vaikuttaa siihen, että jotkut historiasivuissahan niin on ja pysyy, mutta niin kauppatieteen tai markkinoinnin opettajana niin paljonhan tämmöisiä kuluttajakäyttäjät, mikä ei voi ennustaa, niin voi kritisoida. Että itse taas törmännyt paljon opettajana siihen, että opiskelija ei niele sitä. Eikä tarvi vielä. Niin, se on virkistävää, että tässä kun mä oon opettanut ja historian kirjat voi kirjoittaa myös uudelleen. Ne on vähän vaikeampi. Niin, kyllä mä koitan aina saada kaikki, niin kun saa teidätkin provosoitumaan. Niin että sieltä tulee sitä keskustelua ja sitten sitä myöskin sitä niin kuin tavallaan kyseenalaistamista, että onko nyt opettaja ihan niin oikeasti kartalla. Ja jos joku saa kiinni siitä, että en mä tiedä, niin ei se haittaa mitään. Koska tässä organisaatiossa se ei nimenomaan haittaa mitään, vaan se on tosi hienoa, että onpa hienoa, että joku opiskelija, vaikka jo ensimmäisen vuoden, ensimmäisellä viikolla, pystyy laittamaan minulle jauhot suuhun. Pitäisiköhän, Kimmo, meidän seuraavalle porukalle pitää myös semmoista niin kuin valehtelun pedagogiikan kautta oppimista, että sanottaisiin ihan vääriä asioita ja katsotaan, että uskooko ne. Valehtelun pedagogiikka. Tai oikeastaan mehän ollaan tehty jo sitä aika paljon. Mutta kyllähän me opetetaan meidän aikuisopiskelijoille sitä, että vaikka meidän koulutus on rajallinen, eikä ikävä kyllä ei päästä niin kuin tieteen tai kasvatustieteen filosofisessa ajattelussa varmaan kauhean syvälle, niin kyllähän me aina sanotaan, että niiden opettajana pitää kuitenkin valmistautua siihen, että opiskelijalla on aina oikeus kysyä opettajalta, että miksi me näin toimitaan, miksi meitä näin opetetaan. Ja siihen pitäisi opettajalla olla vähän niin kuin 5-vuotiaille vastaajalle, kun se alkaa kysyä, että miksi isi, miksi äiti, miksi. Niin pitäisi olla se perustelu loppuun asti, että näitä opetetaan näin, koska ja näillä sisällöillä, näillä menetelmillä, koska me väitämme, että tämä edistää oppimista. Teidän pitää tässä ajassa oppia myös opettamaan, siksi te joudutte penkomaan sen tiedon ja järjestelemään ja esittämään. Te ette ole kovin hyvin sitä tehnyt, mutta seuraavalla kerralla paremmin. Joo, tuosta valehtelun pedagogiikasta tuli mieleen, että sitähän kokeiltiin, kokeiltiin jo aikoja sitten luonnontieteessä tuolla eräässä paikassa. Ja siitä täytyy välittömästi luopua, koska opiskelijat kirjoittaa kaiken muistiin, mitä opettaja sanoo ja uskovat sen siitä lähti. Eli tämä kertoo juuri siitä, että opiskelijalla on aivan väärä asenne opettajaa kohtaan. Siis voihan se olla, että joillakin alemmilla kouluasteilla, ja se on perusteltua, että peruskoulussa pitää opiskelijoiden vielä uskoa siihen tietoon, mitä heille annetaan. Mutta että sitten kun tullaan yliopistomaailmaan korkeakouluihin, niin täällä pitää heti alusta tietää, että se tieto, mitä kouluoppikirjassa oli, on jo todennäköisesti suurelta osin vanhentunutta ja kaikilta osin ainakin kyseenalaista. Että ainakin sillä tavalla kyseenalaista, että siihen voidaan palata tieteessä ja sitä voidaan niin kuin tutkia edelleen ja siitä saa uusia nyansseja ja siksi oppikirjatkin uudistuu aina muutaman kymmenen vuoden välin täydellisesti. Tai nopeamminkin. Nykyään. Se on bisnestä, niin niitä pitää jopa toinen vuosi tehdä uusi setti. Juha puhui tuossa alussa semmoisesta sanasta kuin huuhaa. Ja sitähän käytetään nykyään aika paljon, sillä viitataan niin kuin sellaisiin uskomuksiin, jotka ei ole perusteltuja, jotka ei ole tieteellisen menetelmän pohjalta saavutettu, joihin tieteellistä menetelmää ei ole käytetty. Ja näitähän on suurin osa meidän kaikista uskomuksista ehdottomasti. Se tieteellistä menetelmää on sovellettu vain todella harvoihin uskomuksiin, joita meidän arkipäivässä elämässä on. Ja nekin me väritetään sitten sillä omalla tulkinnallamme, joka voi olla aika tavalla niin kuin tieteellistä näkökulmasta paikkansa pitämätöntä. Mutta tämä huuhaa-sana on mielenkiintoinen ja myös se on sellainen sana ja ilmiö, tai oikeastaan niin kuin sana,
johon kannattaa tuota, niin vielä tässä lopuksi puuttua. Koska niin, kysehän on kielenkäytöstä. Ja monesti kielenkäytöstä siinä tieteellisessä keskustelussa. Niin millaista on tieteellinen keskustelu? Millaista on tieteellinen keskustelu? No esimerkkejä tulee mieleen ainakin kaksi. Ensimmäisenä tulee mieleen tämä, jota käydään journaaleissa ja teksteissä. Se on niin kuin sitä hyvin muotoon sidottua tietynlaista dialogia. Sitten minä olen yhden kerran nähnyt yhdessä konferenssissa semmoisen luennon, että minun silloinen proffa sanoi, että no nyt oli perinteinen tieteellinen debatti, kun siellä oli kaksi norjalaista proffaa, jotka niin kuin, ne aika sillai, niin kuin näin suomalaisesta näkökulmasta aika ilkeästikin näpäytteli toisiaan ja syyttivät toisia, että olet ihan idiootti, kun väitän tuommoista. Niin se oli hyvin outoa katsoa sitä. Se minun opettaja sillä sanoi, että tuo on niin semmoista perinteistä tieteellistä debattia tai niin historiallista. En ollut koskaan nähnyt semmoista. Se oli tosi ilkeän näköistä. Joo, mutta tämä totuushan taas on. Totuus. No niin, hienoa. Hyvä, että joku sanoo sen absoluuttisen. Siltä se vaikuttaa ainakin. Mm-hmm. Että aika vähän meille opetetaan tieteellistä keskustelua. Mm-hmm. Vai onko teidän opinnoissa? Ei. Miten käydään tieteellistä? Sitä on pidetty jonkinmoisena ideaalina, mutta eipä sitä nyt käytännössä. Kaikki opetus ennen vanhaa oli luento, muistiinpano, tentteisiin. Varsin vähän oli mitään diskurssia tai vastaavaa. Meillä viestintätieteellä opetettiin ihan tieteellistä argumentointia ja neuvotteluja ja debattia. Että se oli. Mm. Joo. Minkälaista on tieteellinen keskustelu siltä puolelta? No vaikka ihan näitä, että minkälaisia argumentteja voi esittää, minkälaisia ei voi esittää, miten niihin pitää vastata, miten niitä voi kumota. Että ihan, niin kuin, ihan lause rakenteesta lähti, että millä tavalla voit esittää perusteltu väittämän ja millä tavalla sitä perustellaan, että miten se voi kumota. Siksihan me on tänään niin hyvä. Kova puhumaan. Joo, mutta että juuri tällaistahan se tieteellinen keskustelu niin määritelmällisesti on, eli se on argumentatiivista. Eli että me esitetään väite ja esitetään sille perusteluita ja perusteluille vielä mahdollisesti todisteita. Mm. Ja minkälaista on arkikeskustelua? No tähän siinäkin esitetään perusteita esimerkiksi, että minä olen sitä mieltä. Tai mun kaverit on sitä mieltä, mun isoveli tietää tämän asian. Mm. Ja sitten lopuksi vaimoni sanoo, miten se oikeasti on. Niin. Tai kerrotaan tarina, jonka pitäisi olla, sitä ei ehkä sanota, mutta vähän niin kuin esimerkkinä siitä, että tämähän on yleistettävissä koko maailmaan. Joo, kyllä. Tässä on enemmän tässä argumentaatiossa on kyse tämmöisestä kamppailusta, vallan niin kuin osoittamisesta tai vallalla määrittämisestä. Ja usein se auktoriteetti, tai puhutaan auktoriteetin menetelmästä, on siellä se, että meillä on joku auktoriteetti, jolla on valtaa, joka tietää nämä asiat. Ja tietenkin arkisessa argumentaatiossa tai arkisessa keskustelussa on todella paljon tämmöisiä erilaisia keinoja. Niihin kuuluu myöskin se vähän se nolaava puhe, luokitteleva puhe, semmoiset rinnastukset, jotka saa tämän vasta väittäjän siellä tuntumaan niin kuin nimenomaan idiootilta tai sellaiselta henkilöltä, joka ei ole oikein perillä asioista. Ja periaatteessahan, koska se arki tulee meidän tiedeyhteisöön ja meidän tiedeyhteisöllisiin keskusteluihin, niin me käytetään näitä arjen keinoja siinä tieteellisessä väittelyssä. Ja se, mitä kuvasit tuossa esimerkissä, niin sehän vaikutti vähän siihen, että siinä oli semmoista arkista niin kuin vaikuttamista. Koitetaan nujertaa toinen tai saada hänet niin kuin näyttämään epäilyttävältä tämmöisillä arkisilla sanoilla. Ja näinhän huuhaakin on sellainen sana. Että jos mä sanon, että nyt tuohan oli ihan huuhaata, mistä sä puhuit, niin kaikilla, millä tulee nyt tämmöinen heti tämmöinen epäluulo, että aha, se on huuhaan puhuja. Se on hyvin niin kuin negatiivisesti värittynyt sana. Niin periaatteessa, jotta tieteellinen keskustelu olisi sitä, mitä sen pitäisi olla, eli siinä kehitetään sitä asiaa eteenpäin, kriittisesti karsitaan siitä semmoiset niin kuin väitteet tai semmoiset oletukset, jotka ei pidä paikkansa, ja pystytään vahventamaan sitten niitä oletuksia siinä väitteessä tai asiassa, jotka näyttävät niin kuin olevan
olevan paikkansa pitäviä. Niin silloin se asian pitää johtaa sitä tieteellistä keskustelua, ei sen, että minkälaisia ihmiset on. Ja tämä on niin kuin tieteen niin kuin tärkeä, tieteellisen käyttäytymisen tärkeä pelisääntö. Että tieteessä ei paina se, että kuka sen väitteen esittää, onko sukupuoli, onko ikä, onko kansallisuus, onko uskonnollinen tausta, kulttuurinen tausta, niillä ei ole mitään merkitystä. Että ei sanota sillä tavalla, että okei, että no se on tollainen ihminen, niin siitä se johtuu, että se väittää noin. Ja sillä lailla viedään pohja pois siltä tieteelliseltä väitteeltä, mikä siinä on tutkittavana. Ei vaan, aina katsotaan vaan sitä väitettä ja sen perusteluja. Tällaista oikein tieteellinen keskustelu. Ja tämänkin oppiminen olisi todella tärkeää sitten siinä opintojen alkuvaiheessa. Taas se on tärkeä niin kuin korkeakoulupedagoginen läksy sitten opettajille. Että opetellaan keskustelemaan tieteellisesti. Ja missä sitä keskustellaan muualla kuin siellä opetustilanteissa. Mutta eikö sillä ole ihan hirveästi painoarvoa, että kuka sen sanoo? Että sanooko sen kokenut, kyllä, tunnistettu tutkija vai sanooko sen joku aloitteleva tutkija? Niin eikö sillä ole tiedemaailmassa ihan hirveästi painoarvoa? Sillä on niin paljon painoa, koska me ollaan siinä arjen maailmassa ja me ei voida erottautua siitä sinne tieteen niin kuin kapseliin ja kaikki arkinen jäisi pois. Mutta että periaatteessa ensimmäisen vuoden opiskelija ensimmäisellä luennolla voi sanoa semmoisen niin kuin tiedon tai nostaa sellaisen oletuksen esille siellä, että sitten se kurssiopettaja on pakko myöntää, että voi se näinkin olla. Ja tämä on tiedeyhteisössä aivan niin kuin huippusuoritus tältä opiskelijalta ja aivan niin kuin voisi sanoa, että se on se opiskelun ja oppimisen ihanne, että tähän pystyisi. Ja että jokaisella opettajalla pitäisi olla sitten myöskin tavoitteena, että minun kurssillani tai tässä minun opintojaksolla tai tässä minun moduulissa tai tässä niin projektityössä, niin mahdollisimman moni opiskelijoista saavuttaa sen tason, jossa he niin kuin ajattelee itse ja pystyvät kyseenalaistamaan ja sillä tavalla ohjaamaan sitä omaa toimintaansa. Ja viemään tiedettä eteenpäin ja tieteen laatua parantamaan. Että sellainen, että kaikki uskoo sen ja kirjoittaa ylös, mitä luennoja sanoo ja toistavat sen tentissä, niin se on niin kuin kaikista huonoin suoritus, mihin korkeakoulussa voi päästä. Tieteen määrittely ja tieteellisen toiminnan näkökulmasta. Jos me katsotaan vaan toimintaa oppilaitoksessa ja miten saadaan opiskelijoita valmistumaan, niin silloinhan se taas tämmöinen voi olla hyvinkin tehokas prosessi. Mutta että se ei vie tiedettä eteenpäin ja korkeakoulussa meidän täytyy toimia aina siten, että vien tiedettä eteenpäin. Koska vain korkeakoulut muodostaa legitiimin tiedeyhteisön tällä hetkellä, tällä maapallolla. Mielestäni niin kaikki sellainen oppiminen on perusteltua, joka auttaa meitä toimimaan tieteen ihanteen mukaisesti. Että ei ole mitään tämmöisiä sääntöjä, että siis, no jos ajatellaan vaikka sitä kielitiedettä, sanoja oppiminen, kyllähän sanat on pakko oppia. Kaikki sellaiset menetelmät, joilla me opitaan hyvin sanoja, niin se on ihan ok. Tai vielä parempi, millä me opitaan sitten kun niitä muodostamaan ja muotouttamaan, millä tavalla me sitten osataan sitä varsinaista kielellistä kompetenssiakin. Siis kaikki ne on hyviä ja ne etenee välivaiheita. Ei ole olemassa mitään sellaista, että tämä on huono opetusmenetelmä. Tai niin kuin, kun luento, se voi olla hyvä opetusmieltä, missä auttaa ihmisiä toimimaan tieteen ihanteiden niin kuin mukaisesti. Mutta että, ja mikä hyvänsä opetusmieltä voi olla huono, jos se sitä ei tee. Ja nyt meidän pitää niin kuin osata käyttää kaikkia opetusmenetelmiä ja ohjausmenetelmiä tieteessä ja tiedeyhteisössä sillä tavalla, että siellä todellakin niin kuin, tulee tämän tason oppimistulos, joka on siis meidän korkeakoulutasoinen oppimistulos, joka vahventaa tieteen ihannetta, tieteen ideaalia, kritiikin ja itsekritiikin periaatteita. Oppia tieteellisen ajattelun taitoja. Niin, kyllä. Ja sillä lailla semmoinen niin kuin, tieteellinen puhe vielä, sitä me osataan itse asiassa tosi huonosti. Itse osaan sitä huonosti mieluummin aina meidän arkiväittelyn puolelle. Ja käytän niitä keinoja sitten, joilla saa toisen osapuolen vaiennettua nopeasti. Ja se on opettajalla myöskin niin kuin uhkana opetustilanteissa, sitten kun siellä on se opiskelija, jolla tieteellinen kasvu alkaa orastaa siellä ja uskaltaa esittää sitten vastaväitteen, niin opettaja on tosi helppo sitten napsauttaa se siitä opiskelija hiljaiseksi tai väistää se kysymys. Mutta että oikeampi olisi toimia aina sillä tavalla, että suhtautua kunnioittavasti niihin näkemyksiin, koska tiedeyhteisössä pitäisi kaikkeen suhtautua kunnioittavasti. Myöskin siihen niin sanottuun huuhaahan.
koska tämä on vielä mielenkiintoista, että niin, kun tiede on jakautunut erilaisiin porukoihin, koulukuntiin, jotka on erimielisiä siitä, että mikä on sitä oikeaa tiedettä, ja tämäkin kuuluu siihen tiedeyhteisön rakenteeseen. Että tällaista, niin kun, että on tutkimusryhmiä, jotka lähestyy asiaa ihan eri näkökulmista. Ja sillä lailla sitten ilmiö valottuu sitten syvemmin, ja nämä ryhmät käy keskenään väittelyä. Tämä on niin kun, minun mielestä tärkeä osa tieteen logiikkaa ja periaatetta, ja sitä on kaikissa tieteissä, ei ainoastaan ihmistieteissä. Niin se, että millä tavalla tätä keskustelua käydään sitten, kun on erilaisia, tavallaan eri puolueita tieteessä, niin pienestä pitäen, kun me opittaisiin semmoinen kunnioittava tapa käydä keskustelua. Mitä hyötyä siitä on sanoa, että sun tiede on ihan huuhaata, koska sä vaan suutut siitä. Ja sitten alat väittää takaisin, ei kun mun, sun tiedessä on huuhaata. Ihan yhtä huuhaata. Niin. Mutta sen sijaan pitää sanoa, että nyt mä en usko noihin sun näkemyksiin ihan täydellisesti, koska myös nämä perusteet kaipaa kyllä täsmennystä. Että kun joku esittää jotain ihan selvästi huuhaa, että niin. Pitäisi olla fiksasta, tuota pitäisi tutkia enemmän. Niin. Ja voiko käydä joskus niinkin, että se opettaja oikeasti on tiedon kanssa jäänyt jo vähän takamatkalla, ja siellä on joku luokassa viisaampi, ja ei ole niin kuin hullua sanoa, että niin. Kerro lisää ja itse niin. Sitten niin. Tavallaan kyllä. Antaa se asiantuntija olla äänessä siellä luokassa. Että Juuri näin. Se olisi niinku sitä ainointa semmoista niinku sitä opetuksen laatua, mitä voi olla. Ei välttämättä tule täysin realisoitumaan tämmöinen ideaali, koska niitä on niin, puhutaan erilaisista tieteistä ja ei ne esimerkiksi fyysikolle, eksegetiikkalle eli Raamatun tutkimus, niin ei ole mitään tiedettä. Joo, tämäkin on niin kuin mielenkiintoinen. Taas arki tulee tuossa tähän meidän tiedemaailmaan. Koska, ja näinhän ei missään nimessä saisi olla. Eli kaikki tutkimus, oli se nyt ihan mitä tahansa koskevaa, jos se käyttää kritiikin ja itsekritiikin periaatetta. Jos se menetelmä on, niin kuin tuolla sanotaan, kriittinen ja itseään korjaava. Niin se on aivan samalla tavalla tiedettä. Se toimii tieteen periaatteiden mukaan. Ja kun meillä on erilaisia tutkimuskohteita, jotka vaatii erilaisen menetelmän, niin mä oon aina käyttänyt tämmöistä esimerkkiä, että kun luonnontieteilijöiden ja ihmistieteiden välillä on tämä kamppailu monesti, että luonnontieteilijät väittää, että nyt joku kasvatustiede vähintäänkin, mutta että myös psykologia, puhumattakaan sosiologiasta, niin kyllähän ne aikamoista humpuukia on verrattuna siihen, mitä sitten taas tehdään jossakin kovassa oikeassa tieteessä. Niin mä käytän tämmöistä esimerkkiä opiskelijoille, sekä luonnontieteen että ihmistieteen opiskelijoille, että mikä ero on sillä, kun kivi tipahtaa ikkunasta kuudennesta kerroksesta ja ihminen tipahtaa ikkunasta kuudennesta kerroksesta. Mikä ero siinä on? Ja kun me lähdetään tutkimaan sitä tapahtumaa, niin silloin me saavutetaan niin kuin se perusoivallus siitä, että mikä se tutkimuskohteen niin kuin merkitys on, sen tutkimuskohteen ominaislaadun, eli ontologian merkitys, mikä se on. No mikä se on? Jos kivi tipahtaa ikkunasta, niin se ei tipahda, jos ei siihen joku ulkoinen tekijä ole nyt vaikuttanut, niin tämä sanotaan kausaaliseksi tekijöiksi tai ja puhutaan luonnontieteen termi, jokin voima vaikutti siihen niin, että sitten toinen voima pääsi vaikuttamaan siihen. Ja sitten sillä, se oli niin kuin luonnollinen tapahtuma kaiken puolella. Mutta kun ihminen tipahtaa ikkunasta, niin ei me nyt ensimmäisenä ajatella sitä, että se on ainut selitys sille, että jokin ulkoinen voima vaikutti siihen ja jälkeen toinen ulkoinen voima vaikutti siihen. Se on vain yksi erikoistapaus. Ihminen voi tipahtaa ikkunasta hyvin monista syistä. Ja ne syyt ei välttämättä näe ulkoa. Niitä ei voi havainnoida, eikä niitä millään mittalaitteella saa nuvaa esiin, niin kuin luonteenteellisiä opittajia tutkisi. Eli että me silloin puhutaan niistä merkitysmaailmasta, että ihminen voi tipahtaa ikkunasta, koska ei halusi tipahtaa siitä. Tai se saattaa alun perin haluta, mutta sitten se ei halunnutkaan, mutta sen jälkeen se ei voinut näin mitään sitä tipahtamia. Tai se saattaa tipahtaa siksi, että se oli joku suututtanut jonkun toisen ihmisen, joka tönäsi sen sitten siitä.
mutta sen toisen ihmisen olemassaolo ei niin kuin jotenkin luonnontieteellisenä vaikka ajaa siihen, että se tipahtaisi. Valtavasti on erilaisia eroja, ja siksi meillä on ihmistieteen tutkimusmenetelmät, jotka tutkii sitä ihmisen merkitysmaailmaa ja sosiaalisten suhteiden maailmaa. Ja ne on eri menetelmiä suurimmaksi osaksi kuin ne, joilla tutkitaan sitten aineen rakennetta tai kappaleiden välisiä vuorovaikutuksia. Ja tämmöinen kunnioitus, tämäkin olisi tärkeä, opiskelija sitten mitä tieteen alaa hyvänsä, niin tämmöinen niin kuin kunnioitus ja ymmärrys siitä, että meillä on erilaisia tieteen aloja ja ne käyttää erilaisia menetelmiä. Ja kaikissa ratkaisee ainoastaan se, että käytetäänkö sitä menetelmää tieteen periaatteiden mukaisesti. Onko se menetelmä tieteen periaatteiden mukaan, niin se ratkaisee vaan sen tieteellisyyden. Että yhtä lailla meillä voi olla fysiikassa huuhaata ja kasvatustieteessä huuhaata. Siis tutkimusta, jossa kaikki ei ole mennyt ihan oikein. Joka tuottaa vääriä käsityksiä, huonosti perusteltuja käsityksiä. Tai jopa perustelemattomia käsityksiä. Ja tämmöinen kunnioitus, tämmöinen niin kuin rauhallinen argumentaatio, joka aina kysyy perusteita, niin se kuulostaa tähän tieteelliseen keskusteluun. Että ei ensiksi sanota, että toi nyt ei ole mitään, että sä oot ihan väärässä, sä oot aina ollut väärässä, sä oot aina olemaan väärässä. Jota sitten tämmöinen niin kuin tieteellinen keskustelu, niin sanotusti keskustelu pahimmillaan voi olla. Että menee hyvin henkilökohtaisiin skismoihin, jotka jatkuu sitten kymmeniä vuosia. Meillä on totta kai tämmöistä paljon esimerkkejä, mutta se tarkoittaa vaan sitä, että niin se arjen maailma tulee siihen tieteen maailmaan, ja nyt nämä ihmiset, jotka tätä harrastaa, eivät ole jotakin oppineet tieteestä, eli eivät ole oppineet näitä käyttäytymissääntöjä, tieteellisen argumentaation sääntöjä. Ja taas se hidastaa kehitystä. Se pitkässä kuvassa saattaa hidastaa kehitystä, vai se jossakin tapauksessa nopeuttakin kehitystä, kun oikein sitten suututaan toisilleen, ja sitten koitetaan sitä omaa tutkimusta sitten edistää oikein voimakkaasti. Mutta niin, se, että miten me päästäisiin sitten sellaiseen tilanteeseen, jossa opiskelijat oppii alusta lähtien tämmöistä niin kuin kunnioittavaa ja kehittää myös rakentavaa kriittisyystä. Koska kriittisyyshän on aina periaatteessa määritelmästi rakentavaa. Silloin se kysyy perusteita, että mikä tässä on peruste, koska niin sitten sitä perustetta voidaan tarkastella. Ja siitä on hyötyä. Siinäpä kysymys. Miten siihen päästään? Mikä meillä on Suomen valtion tavoite, että yli 50% ikäryhmästä saisi korkeakoulutuksen ja sitä myötä ehkä työkaluja tämmöiseen keskustelukulttuuriin? Kyllä tämmöiset tavoitteet on todella hyviä, että periaatteessa paljon isompi osa suomalaisista nuorisostakin ilman muuta pitäisi kouluttaa niin kuin löytämään tällainen niin kuin tapa, tieteellinen tapa ajatella. Ottamalla mukaan niin kuin ongelmien etsimiseen, havaitsemiseen, ratkaisemiseen. Sitä kauttahan muodostuu kysymyksiä. Mm. Ottamalla mukaan. Ei niin kuin tavallaan antamalla erillisiä tehtäviä, vaan olemalla osana tutkimusyhteisöä tai olemassa luomalla yhdessä jotain tietoa yhdessä, niin kuin, jolloin sitten tulee tätä aitoa tunnetta ottaa selvää. Että ne asiat tai ilmiöt, mitä opiskelijan, ei voi olla irrallisia. Kyllä. Ja tieteen laatuhan on aina niissä kasvavissa opiskelijoissa. Siis tieteen tulevaisuus syntyy sieltä. Ja siksi on tärkeää, että kun opiskelija tulee tänne meidän korkeakouluun, meidän tiedeyhteisöön, meidän korkeakouluyhteisöön, niin hän tulee tänne töihin, eikö niin? Alusta lähtien sellainen asenne, että eihän opiskelijan valinnat tänne ole mitään semmoisia niin kuin jotakin niin kuin ihmeellisiä valintoja, jostakin aineesta valitaan jotenkin niin kuin epämääräisellä tavalla, vaan ne on rekrytointeja. Että me rekrytoidaan sitten näillä menetelmillä, mitä on tänne niin kuin uusia työntekijöitä tähän meidän tiedeyhteisöön, ja koitetaan heidät pitää täällä. Ja jokainen, joka sitten tavallaan täältä lähtee oppimatta mitään todistuksen kanssa tai oppimatta sitä tiedettä, aina kaikkia oppii aina paljon asioita, paljon hyödyllisiä asioita, mutta että jos ei opi sitä tieteen toimintaperiaatetta, ei opi tieteellistä argumentaatiota, ei opi arvioimaan tietoa tieteellisestä näkökulmasta, ei opi kysymään sen perusteita, niin sehän on menetys meidän tiedeyhteisölle. Ehkä meidän täytyy pystyä valaamaan sellaista uskoa myös tämmöisellä rauhallisella perustelulla, tieteellisellä keskustelulla tulee olemaan huomioarvoa
jonain päivänä paljon enemmän kuin vaikka nykymediassa, jossa kun huudat kovalla äänellä sen huuhaa mahdollisimman julkeasti ja julmasti, niin saat eniten kuulijoita, niin se jotenkin vaatii sitä uskoa siihen, että kyllä meidän täytyy luottaa siihen, että tämä rauhallinen argumentaatio, niin pitkällä tähtäimellä meidän on pakko luottaa, että se ääni tulee kuuluviin, vaikka ei aina siltä näytäkään. Ja kyllä semmoinen niin kuin rauhallinen viesti, siis sellainen, niin kuin, joka on perusteltu puheenvuoro, vaikka se ei näytä niin hurjalta sitten tuolla somessa. Mm. Mutta olisi mielenkiintoista, jos sinne someen saataisiin enemmän tämmöisiä niin kuin perusteltuja, niin kuin tieteellistä puhetta, ei vihapuhetta tai kärjestettyä puhetta, vaan tieteellistä puhetta, jossa on tämmöinen niin kuin kunnioittava rauhallinen sävy. Pitää. Hyvä otsikot, klikkiotsikot, clickbaits. No, miten te nyt vetäisitte yhteen tätä, mitä me on keskusteltu? Mulle ainakin päällimmäisenä jäi mieleen, että ensinnäkin se usko, että niin kuin, kyllä se niin kuin, usko näihin menetelmiin, usko tai luottamus, mitä ikinä sanaa sinä sitten käyttääkin, niin se on niin kuin mikä jokaisen tutkijan tai tieteellistä keskustelua käyvän henkilön niin kuin täytyy omaksua, että se on vaan luotettava pitkällä tähtäimellä siihen, että tämä on tällä hetkellä niin kuin paras tapa tuottaa tietoa, käydä keskustelua tiedosta, tieteestä. Ja välillä se on niin kuin vähän raskastakin, kun tekisi mieli olla se laiska ihminen ja käydä sitä arkikeskustelua ja muuta. Niin se on semmoinen sitoutuminen tietynlaiseen toimintatapaan elämässä. Niin se on niin kuin päätös melkein, mikä täytyy tehdä. Jos uskoo siihen, että tiede ja tieto on jotakin, mitä me yhdessä voidaan rakentaa. Mulle tuli sellainen, että nyt kun taas tulee uusia opiskelijoita, aikuisia, niin heihin voisi tosiaan heti ensimmäisestä tunnista alkaen, ensimmäisestä kontaktista alkaen, niin suhtautua kuin kollegoihin, tämmöisiin fellow workers, fellow teachers, eli kertoa heille, että te olette minun ja Kimmon niin kanssa opettajina. Että teidän pitää nyt sitten työskennellä ja suhtautua opintoihin sillä lailla, että päästään siitä roolituksesta pois sitten minä korkealla, sinä matalalla. Ja vaikka niitä roolituksia ei olisi, niin tavallaan niin kuin korostaa sitä, että niitä ei todella niitä rooleja tarvitse olla. Että siinä on se kunnioitus sitä opiskelijakohtaa ja sitä uutta tiedeyhteisön jäsentä kohtaa heti alusta asti. Että tuo on yksi asia, mistä ollaan keskusteltu ihan esimerkiksi videon muutosena, että miten tämä tuotaisi esille. Katsotaan, miten homma kehittyy. Mulla jäi päällimmäisenä mieleen tämmöinen tieteen kriittisyys ja itsekriittisyys, se on hyvä muistutus. Muistutus, kun lukee tieteellisiä julkaisuja ja alkaa esittää kysymyksiä, mihin tämä perustuu ja mikä on tästä tekee niin kuin luotettavan. Ja tavallaan sellainen fiilis jäi myös tästä keskustelusta, että huolimatta siitä, että on näitä vallan ja markkinoinnin ja erilaisia etunäkökulmia, niin tiete on luja, kun se on itseään korjaava juuri tämän kriittisyyden ja itsekriittisyyden kautta. Mitäpä Kimmo tähän vielä lisäsi? Joo, kyllä tuosta yhtenä päällimmäisenä jäi vaivaamaan se, että tietoa ei ole. Ja se sitten, että no mitä tämä sitten on, mitä minullakin on päässäni, paitsi että tietenkin siitä seuraa se, että onko minulla päätä. Mistä tuntuu, että onko minua? Niin, sinua ei ole. Juuri näin. Ja ei meitä ketään. Tästähän tämä ehkä johtuu siitä, että tästähän on myös ihan videoitua todistusaineistoa, jossa minä häviän. Eräiseen videoprojektiin, mutta tuo on ehkä semmoinen merkittävin tässä. Tietoa ei ole. Tuo pitäisi olla jokaisen tieteellisen luennon viimeinen lause. Ja ihan tähän loppuun vielä haluan muistuttaa, että tietoa ei ole. Ehkä tähän video editoidaan, että me niinku kadotaan samalla. Mutta niin kuin Asko viittasi vähän, että päntätään ja sitten tentissä niinku
käytännössä oksennetaan se asia ja sitten unohdetaan, niin tavallaan niin ehkä semmoinen niin mieleen jäävä, että ei unoheta, että koko ajan vaan opiskellaan uutta ja mietitään. Ja vapauttavaa tosi, kun tuo tietoa ei ole, niin sehän on äärettömän vapauttava niin kuin aksiooma, koska ei silloin ole mitään, mitä voi ulkoa opetella myöskään. Ja kummasti sitä kuitenkin tuntuu olevan tosi paljon ulko-opeteltavaa. Eikä tarvitse miettiä, että onko tämä nyt arvokasta vai vaatimatonta tietoa, onko tämä hyvää tietoa, pahaa tietoa. Onko tämä se omena, josta ei saa haukata vai saisiko sitä haukata? No sen verran täytyy tämmöntä, että meillä on niitä perusteltuja tosiaan uskomuksia. Toki. Ja sillä tavalla... Siinä on jo se sana tosi taas. Niin, kyllä. Niin, ja se, jos ei ole... Ja sitä... Ja jos me halutaan sitä vähän niin kuin täsmentää vielä, meillä on perusteltu ja tällä hetkellä totena pidettäviä uskomuksia. Ja me pidetään niitä totena siitä syystä vaan, että on tieteen menetelmää käytetty. I can buy that. Kyllä. Niin, että siihen se sun huojennus nyt sitten. Kyllä joo. Nuku yösille. Totta kai siinä on tämä. Niin, mutta on se sillä tavalla niin kuin huojentavaa. Ja itse on kyllä yliopisto-opettajana kokenut se huojentavana. Että mä voin niin kuin suhtautua itsekin kriittisesti siihen, mitä opetan. Ja se on todella huojentavaa. Ja että silloinhan mä, niin kuin oikea tapa opettaa on se, että mä tuon sitten tämänhetkisiä näkemyksiä esille. Mutta että mä en tuo niin kuin semmoista varmaa tietoa. Minusta se on paljon niin kuin minua helpompi toimia. Tämänhetkisiä näkemyksiä. Ja mä voin vielä jopa värittää niitä pikkusen niin kuin ulipuhetta siitä näkökulmasta, että huomaako opiskelijat tarttua siihen. Mutta mun pitää niin kuin sitten, kun jos opiskelijat ei huomaa tarttua siihen, mun pitää kyllä sitten tehdä heille selväksi, että mähän puhuin tuossa äsken vähän sen, niin kuin mitä sattuu, ettekö te huomannut mitään. Ja tämmöinen niin kuin semmoinen niin kuin pedagogisen fiktion käyttö sillä välillä aina on ihan paljon. Sen totisesti opiskelijat muistaisivat, että se opettaja narras meitä. Me ei tiedetä yhtään, mikä oli totta ja mikä oli väärä. Otan seuraavan kurssin kyllä mielemmin nyt, kun tätä jatkaisin. Ja näihin, vai haluaa Kimmo vielä viimeisen sanan sanoa? Tuo oli tärkeä pointti, just, että ne yhdistyy oikeastaan tuossa nuo kaksi asiaa, eli se, että tietoa ei ole, niin se ei tarkoita tietenkään sitä, että siis mitään ei ole tehtävissä tai kaikki on samanarvoista, vaan se, että se tarkoittaa juuri sitä, että kun sitä lopullista tietoa ehkä niin on syytä sanoa ei ole, niin on oikeus ja velvollisuus epäillä perustellusti. Ja se on taas sitten, siihen se huojennus loppuukin, koska se on valtava työ ja se perusteltu epäileminen, perusteltu kriittisyys, niin sehän ei ole vaan sitä, että no, ei nyt huvita uskoa, vaan sinne täytyy tehdä valtava työ. Sun täytyy perustella, sun täytyy etsiä niitä muita väliaikaisia totuuksia tai sitä tietoa. Ja pyrkiä, jos sä haluat kumota jonkun, niin se on aika iso työ, että sä lähdet perustelemaan tieteellisesti jotain asiaa vaikkapa epäilemään. Eli se, että lopullista tietoa ei ole, saattaa ensiksi kuulostaa helpottavalta, mutta sitten kun se sijoitetaan tieteellisen työn kontekstiin, niin se on aika kovaa työtä. Se on, mutta että on todella hienoa, että meillä on sellainen niin kuin instituutio, kuin tiedeyhteisö, joka sitten ilmentyy korkeakouluissa ja yliopistoissa, jossa sitä työtä juuri arvostetaan. Siitä me saadaan paljon. Tämä työ meidän pitäisi tehdä niin hyvin, että minulla on se palkka ansaa.